jos kertoo huonon jutun, niin sitten tulee heinäsirkat, kun kukaan ei naura. Varoko. EASHL 8. Päävalikossa tässä. Kohta mennään kausiin. Tämä on poikkeuksellista, koska johtotähteä ei ole paikalla. Käsittämätöntä. Esa puuttuu. Missä hän on? Niin kun se puuttuu, niin kuka nyt suuttuu? Joo, niin kun... mutta muuten näyttää ihan semmoselta laadukkaalta. Missä niitä heinäsirkkaat, eikö se Raamatussa ollut kun... Kyllä. Joo. Joku kertoo aika huono Jerry varmaan. Haenko peliä? Hae. Onko kenelläkään ikinä tullut sitä isoa kaukaloa tuossa 16? Ei. Eikö? No legit, no proof. No ei niin ookaan, mutta... Onks täällä poika sada mies? Joo. Täällä on... Täällä on... Työn. Täällä on myllymies, sadamies. Mylly? Puntilamies. Vieraileva tähtimies. Kuka on myllymies? Myllymies. Sanotko nää pyllymies äsken? Eikö myllymies? Aa, mylly. Ei kyllä sanonut. Pitää keskittyä pelaamiseen. Vähän tämän ihan lainoita, kun ei ole johto tästä. Huonoin jakso ikinä. Niinpä. Kumminkin sitten... Nikolai kattoo ensimmäisenä tän jakson. Kattoo vaan Jerryttäältä. Sitten puhuu seuraava jakso kokonaan siitä, että olipa paskaa Jerryä siellä. Eihän mä kyllä kattonut ikinä 15 niitä, kun siellä oli jotain. Niin, mutta ei siellä ollut kyllä ketään hauskoja vaan. Eiks Puntila on hauska vai? Hah, sanoitko sä, että mä en oo hauska? No kyllä se kieltämättä se nelosketju juttu oli hauska. Ramihan ois ollu hyvää lisää, mutta... Piti häviämään niille kerran. No niin. Mutta kun tää yksi Christian on vähän suuttunut sille. Kuka kattoo Titanickia? Niko. Miten se tunnisti, että se on Titanic? Nyt pitää kyllä vähän skarpata. Perkele. Se on kyllä ärsyttävää, kun selittää ihan hirveen pitkään ja saa vaan vastineeksi heinäsirkkoja ja sulosointuja. Siinä vaiheessa, kun etsii vielä sitä ovea eikä löydä sitä, niin... On se ulko-ovi hukas. Tämmönen hiljainen suhina kuuluu taustalla, kun ei oo Niko koko ajan. Helppo editointi. Tee se farmijoukkue meille, jotka haluaa väkisin päästä pelaamaan. Kalan kasvattajat. Lohiviljelijä. Mikin mentiin. Miten me voidaan saada nyt maaleja, kun meillä on Lindeli? Ei mitenkään. Luovutetaan saman tien. Pidetään vähän kokousta tuolla pukukopissa. Kuka on se koppikapteeni? Kuka päättää musiikista? Lindeli. Kyllä mä oon se synnynnäinen DJ tässä. No joo, siltä se vähän vaikuttaa. No. Joo. Se suuttuu. Mikä on ääy? Oi! Ruma ääy. Hävetkää. Maalitykki syöttää pelirakentajalle, näin se menee. Joo. Eihän se nyt oikeesti oo maalitykki se tarkka laukoja siellä. Henry. Pikamaalit. Lesta. Opettele. Opettele tekee hienoja. Käytetään momentumia hyväksi. Joo. Ootteko muuten lukenut EA:n Twitteriä, kun jotkut valittaa Aistilta sen, niin vaan servailee niitä. Ketkä servailee? Siis se, ne EA:n työntekijät. Mitä ne silleen sano esine? No jotain, että ne rupeaa kyselemään rekordeja ja sitten ne sanoo, että niin ei tarvii olla hyvää pelaa, että saa niinku pysäytettyä noi... Mitä nyt on cross-crisset? Chris-crosset. Niin, Chris Croissant. Antaa näytän olla yksi. Poskeli. 01 lähti Suomeen ja meni Helsinkiin ja tota... Beishi. Otti Fleikan mukaan. Sitten, että se voi käydä käyttäjä, mutta sit se ei ois käynyt niitä, kun se ei kuulemma jaksanut. Ols. Se on ihan... Mutta... Kultaista komedia, kun meidän liikunnan opettajallakin on Instagram. Kiitos. Joi! Tupu. Mut se taklaa aika kovaa, vaikka se on aika pieni. Arvo, mikä muu on pieni. Okei. Okay. Ei, ei. Menee päivän hirryosastolle. Nyt en halua tietää, mitä tästä seuraa. Yes.
tuli tuohon yhteen videoon, niin tuli myös sinne loppuun, sinne ei tullut päivän jerry, tai no taisi sinne semmonenkin tulla, mutta sinne tuli myös päivän huonoin jerry. Ei ne sirkka kompilla. Voi jumalauta, mikä maan. Jos se pistäis vaikka peltos. Mut se veti peltosen, että... Oli jo lähellä. Onko muuten... Onko siihen 16 pahaa totutteleminen? Virkeli. Onko niinku... Kertokaa joku elämän kokemuksella. Mitä? Että onko se 16 vaikea totutella niinku tää PS3? Ei. 10 peliä menee. Jos pelaa, on pelannut 15, 50 peliä, niin tää on aika helppo. No enkä mäkin sen nopeasti tuu. Pitää pitää silleen 01 modeen päälle. Helppo. Ei muuta. Siis tää on niinku jo 5-2. Onks meillä uusi Lindelin oppipoika? Katoi Remo edes tota Hope to Chillin streamin, se puhuu susta sille. Oho. Viitaten lämärisyöttöihin vai statseihin? Eikö se sano, että... Muistaako joku se suomalais, joka tuli huomaan sinne ja sitten, että... Niin... Niinku, että se sai sut tuntemaan, että se ei haluaisi kiinni tehdä yhtäkään videoja. Ai jaa. No ei kyllä tota saanut itse asiassa. Paskaa puhui. Pukukoppi palaveri selvästi toimi. Pistin chattiin, että ei se edes suuttunut, mutta ei se huomannut sitä viesti. Olisit pistänyt nettivinkkiä. Sinne kommentti, mulle ei pyrkili uhota. Joo, sit se sanoi, että joo, on kyllä kirkko. Joo, niitä se on. Myin sen justiin. Voi jumala! Niin, mutta magneetti taisi kysyä, että on kiikon... Se oli hieno luistin ohjaus. Onko? Joo, se oli mun toinen peli sille. Se oli legendaarinen se. Käytitkö sä sinne sitä visionia, kun sä yritit syöttää jollekin, mutta sit se kimposkin niin mun pelaista takaa sille... Mitä ei mun visionia? Ne nelosti vai? Mulla vähän muuta pomppia saattaa mennä poikki taas vaihteeksi, kenties. Näet maaleja vaan tulee. Eiks vieläkään se modemin kautta toi? No, en oo kyllä uskaltanut ees kokeilla, en oo jaksanut. Ei oo ollut oikein aloitteellisuutta. Ei oo aina tosiaan. Me jotenkin arvasin, että sanoisin. Noin. Nyt tarttis ne sukuiset viulut. Minkä sellaista pakettia sä ajattelit? Mä ajattelin itelle ostaa kun paketin. Niin. Avaa sen niinku sun. Silleen niinku siinä hengessä. Niin. Kattokaa nyt katsoa, kuinka rentoa tää toiminta on täällä. Ei edes niinku selostu, tai siis kenenkään kommentoinnista ei taas huomannut, että taas tuli maali, eikä oo aikaisemmissakaan. Mä en huomannut, että mä lauua. Mistä tajuet? Mutta kukaan nyt tulee halaamaan tuuletuksessa? Tää tyytyy tuohon vähän karvasempaa sadaa tällä kertaa. Ei tuo ollut kyllä perusteella se on. Ei kyllä ollut. Tuo ei ollut yhtään hauska. Ei ollut. Oli se ehkä vähän, mutta ei siinä ollut niinku mitään järkeä. Tai siis. No, olihan siinä. Mikä? Lindell sentään ajelee kartta. Mä en sitä oo kato tiennyt, kun mä en oo niin läheisessä kontaktissa sen kanssa, että... Ai, sulla ei oo niinku siitä tietoa. Ei oo oikein, mutta näköjään tällä puhuntilla on. Mitä tällä hetkellä löytyy, niin ette huomanneet minun rankkari epäonnistumista. Huomasin. Kolminkertaisena. Kyllä on nyt jokelasi piilossa. Siitä videosta ei näy muuten yhtään, että se olisi jotenkin niinku tarkoituksenomaista. Ja voit vaan sanoa ihan selkeällä suomella, että läpäällä pistit. Mä löysin RKK-sa. Missä se oli? Mites muuten ois saanut muutaman semmosen maratonin videon tonne? Eikö tuolla lapparin tiiä? Eikö olut, jonka nimi on Sinin? Ei, mä en mieti taas mitään heidän sirkkoja sitten. Eikö se ole Lahden Sinin? Voi jumalauta, kyllä pajuntia porukka, saatana.
on se heinätikkamittari ihan punaisella. Ollahan kyllä vaan. Pitää olla laita vakituisesti videoita ja ainakin muutama sata tilaa. Jano. Tai sä sanoit subaaja, mä kuulet subaaja. Ei siinä nyt ois mitään järkeä. Räiskivemmel särvahtotorkit kyllä. Ne on parhaita oikeesti. Ne on todella kalliita. Hei, mulla on muuten takin taskussa vielä niitä. Sitähti. Jaa, täällä on vaan kolme jäljellä. Tää näyttää hölmöltä toi logo tuolla oikeassa yläkulmassa. Miksei se voisi olla se EA:n logo? Mihin ne edes perustuu? Ne on vaan katsellut jotain ja pistänyt kuvahakuun jotain ihmekuvioita ja... Tapahtuiko mitään jännittävä? Joo, karkit loppu. Niitä oli vaan kolme. En oo kauhean... Hei, täällä on yks kinuskitoffe. Sinuskitoffe! Rikko kante, puhutaan hiljaisuus. Tää keskittyy, me ollaan 2-0 tappiolla. Onne. Tää on isoin paketti, missä niitä saa. Kilo on pakettia, on kyllä ne varhain. Oi. Tolli. On kilo. Joo. Joo. Ai mitä on monelta ois mikä? Vartin nyt. Sulla tässä erässä ehkä joku 5 vetoa ja ne on tehnyt 2 maalia. Kuuluko toi muuten äsken toi huutaminen? Et ois sattumalta niinku tietoinen muteesta tai... En oo ihan varma, sanoit jossain vaiheessa. Paljon maksaa muuten semmonen eurosopper. Onko hyvä hintalaatusuhde? Paljon pikaa myyntiä? Ei siitä saa oikee pikaa myyntiä, kun sen on kerran ostanut. Myy kappale hinnalla niitä ja tekee profit. Missä ovi? En mä löytä. Aloituksissa, niin niissä olisi kyllä vähän parannettavaa. Ei sitten, kun mä tuun sentteriksi. Flunssa. Heinäsirkkojen tartuttamaan. Ihan vielä melkein kuukausi. Nyt kyllä. Kais pitää... Noin. Onks teillä sit silleen niinku maanantaita... Onko snaipeja korjata? Joo, ei ne me ollenkaan. Tai se ainakaan maalitykille. Ne sada maali. On mies ja teen maali. Kuka se teki? Aha, merkittiin sitä jokelle nähtävästä. Sada ei saanut syöttöpistettä. Minä tein. Ai, miksi mä sais sieltä pistettä? Elekt Myllymäki for president. Siis... Eikö... Voi jumala. Ooi. Remo ei oo maalintekijä. Olihan tämmösiä tuloa aikaisemmin. Vähin juhlia, että se Lindellin avausmaali siinä yhdessä episodissa. Ei, varastetaan kaikki. Toi on kyllä semmonen henkkakäännös se maalityt. Ei kyllä joku... Täytyy tätä lopputeksteistä katsoa, että kuka se on Suomen tänä vuonna. Mun mielestä ne ei kyllä paljon sitä kyllä muuttuu. Entäs tossa NHL-kympissä oli vielä kaivaa? Kääntö niinku viivalta. Potti syötti viivalle sinne. Ehkä alat tekee videoita tosta... Mikä se on? 3v3 arkalle. Nyt kalaa 2 minuuttia. Anna niille se kiekko. Ota paitsi. Mitäs tässä pelissä nyt oikein tapahtuu? Taito maaleja. Ainakin he pyörittivät peliä. Tää nyt ei nää statsit kyllä nyt vaikuttaa siltä, että tänään itkemme itsemme uneen. En mä kyllä yleensä videoita. No niin, sä nyt et ollut täällä pelaamassa. Niin, en mä siltikään. Hehe. Joo, ovi. Remo, katoppa vielä miten, mistä meillä kaikki maalit tuli. Siitä about keskeltä. Noin kaukana tuolta maalista. Nyt jäi kyllä pahasti hanpaan kouluun. Oli meillä kyllä huonoa tuuriakin tossa. Kyllä. Tarvitko hammaslankaa? Ikinä en oo hammaslankaa kyllä käyttänyt. Enkä oo kyllä tikkujakaan. Ei mulla aikaa mennä mihinkään kauppaan. En mä uskalla käy. Ja se on muutenkin tuolla kylällä se kauppa. Että ainoa mitä käy on käyttäjiä vai? Niin. Hei, onks teillä jotain loppujärryä tähän, jos mut viittisin katkaista tuon nauhoituksen? Jaa. En mä kyllä muista. Meni vähän fiilikset. Ostakaa 20 e-coinista, niin saa 50 k-takasin. NH17. Oven etsintä on välillä tärkeämpää kuin heinäsirkkojen karkuun juoksu. Jotkut ei saa ovea vaan löydy. Ajatelkaa, jos se ovi on niin semmonen
lujaa tekoa, että sitä ei saa auki. Ja on vain yksi ovi. Ja heinäsirkat lähestyy uhkaavasti. On vain yksi ovetskeli. Ettei oo Trusted V2 ovi. Heinäsirkat tunkeutuu avaimen reistäkin läpi siihen vai? Voidaanko sanoa, että voiko ikkunaa käyttää pakokeinon? Voi, jos se on auki. Entäs sinä hyttysverkko? Heh. Niin, nehän heinäsirkat ei ainakaan silloin päästä. Niin. Entäs se tulee ulkoa päin, mutta... Kyllä niitten toukat saattaa päästä. Mistä avaimen reijistä sä puhuit, ei sitten pääse mikään läpi? Heinä... No on ne avaimenreikiä, ainakin ne vanhanaikaiset avaimenreijät on kyllä niin isoja, että niistä kyllä heinäsirkat pääsee läpi. Joo, mutta ei teillä ulko-opissa semmosia ole. No ei onneksi enää oo kyllä. En mä sitten tiedä mitä siellä missä kotterossa siellä asutaan. Ja siellä on ovi. Täällä on vaan savupiippuja. Semmonen luola. Niin, että siis jos mä nyt joskus satun peleille eksymään, niin aina jos on maali tulossa, niin mä pitää heittää tommoset jutut siihen, niin sitten se menee aina ihan piloot. Kun ne pääsee niitä pois, tai ei voi kun... No, heinäsirkat.